No niin, hyvää huomenta, hyvät ystävät ja läsnäolijat. Tervetuloa tähän THL:n alkoholipolitiikka-seminaariin. Ja tervetuloa myöskin verkon kautta tätä seminaaria seuraaville. Muutamia käytännön asioita. Näitä aiheita voi kommentoida Twitterissä käyttämällä tätä hashtagia, joka täällä näkyy. Seminaarisalin ulkopuolella on materiaalia jaettavana, ja nämä esitykset ja videoklipit tulevat noin viikkoseminaarin jälkeen jakoon THL:n alkoholi, tupakka ja riippuvuudet aihesivulle. Tässä seminaarissa, niin kuin olette nähneet, on aika tiukka aikataulu, ja koitamme pitää kiinni aikataulusta. Jos esitysten jälkeen jää aikaa, niin on mahdollista jokunen hyvin lyhyt, napakka, tarkentava kysymys esittää. 10.40–10.50 on pieni hengähdystauko, niin kuin ohjelmaan on merkitty. THL todella järjestää tämän seminaarin. THL lakisääteinen tehtävähän on edistää väestön terveyttä ja hyvinvointia ja toimia sairauksien ja sosiaalisten ongelmien ehkäisemiseksi. Ja tämä tietysti antaa pohjan näille esityksille. Toki alkoholipolitiikkaan liittyy muitakin näkökulmia, jotka varmaan ovat edustettuna täällä salissa. Ja sitten keskustelun yhteydessä näitä voi tulla esille. Ja tässä lopussa toivon mukaan 11.50 on sitten loppukeskustelua, jolloin voi tuoda täydentäviä kysymyksiä tai näkökulmia. Ja sitten puheenjohtajan uskoakseni aika lyhyt yhteenveto. Eli tässä kai näitä käytännön asioita. Ja tämän jälkeen siirryttäisiin sitten ohjelmaan, jossa on ensimmäisenä pyydetty minulta tällaista johdantopuheenvuoroa aiheena alkoholi kansanterveysongelmana. Ja mä katson tästä kolme tasoa, globaali, Eurooppa ja Suomi. Maailmanlaajuisesti, kun maailman terveystilanne on monella tavalla muuttumassa, painopiste on siirtymässä tartuntataudeista tarttumattomiin kroonisiin sairauksiin, elintapa-asiat mukaan lukien alkoholi on noussut voimakkaasti esille. 2010 muistaakseni WHO:n yleiskokous hyväksyi WHO:n globaalin strategian to reduce the harmful use of alcohol. Ja tämä on myöskin sitten osana tätä WHO:n globaalia tarttumattomien tautien torjuntaohjelmaa, joka on valmisteltu YK:n yleiskokouksen poliittisen julkilausuman pohjalta. Euroopassa WHO:n Euroopan alueella on European Action Plan to Reduce the Harmful Use of Alcohol, ja myöskin komission piirissä on, niin kuin tässä näkyy, Commission's Communication on an EU Strategy to Support Member States in Reducing Alcohol-Related Harm. Suomessahan, niin kuin Pohjoismaissa, on pitkät perinteet alkoholipolitiikalle. Meillä on ehkäisevä päihdetyön toimintaohjelma, ja myöskin hallitusohjelma painottaa terveyden edistämistä, varhaista tukea ja poikkihallinnollista päätöksentekoa ja niin poispäin. Ihan nopeasti näitä kansainvälisiä kuvia. Tämä Global Burden of Disease -tutkimuskokonaisuudesta kuva, joka on varmaan jo aika monelle tuttu, ja tästä on erilaisia versioitakin. Tämä siis kuvaa erittäin monimutkaisen arvioinnin perusteella tai tutkimustyön perusteella arviointi siitä, miten riskitekijät tappavat ihmisiä maailmassa. Ja suurin tappaja noin 8 miljoonaa vuodessa tämän arvion mukaan on korkea verenpaine, sitten siinä on tupakka, mutta näemme, että siellä on alkoholia aika korkealla, niin kuin nämä keskeiset elintapa-asiat, eli tämän mukaan noin reilut 2 miljoonaa ihmistä vuodessa. No sitten jos siirrytään kuolleisuudesta tähän niin sanottuun DALYihin, eli siis terveisiin elinvuosiin tai siis toimintakykyisiin elinvuosiin, niin silloin alkoholi nousee paljon korkeammalle, ja se johtuu ehkä juuri siitä, että esimerkiksi tupakkaan verrattuna tupakka tappaa aika selkeästi, mutta että alkoholi aiheuttaa hyvin pitkäaikaista toimintakyvyn vajausta, eli tämän mukaan toiseksi korkein näistä kaikista
tutkituista riskitekijöistä. Anteeksi, kolmanneksi korkein. Maailmanmaathan usein jaetaan Maailmanpankin taloudellisen kehitysasteen mukaan kolmeen ryhmään. Ja se ryhmä, joka meitä Suomea koskettaa, on tietysti nämä rikkaat maat, eli high income countries. Ja tässä on myöskin tämä DALY, ja siellä alkoholi on huomattavan korkealla kakkosena tupakan jälkeen. Eli kysymys on isosta väestön terveyteen vaikuttavasta asiasta aivan kiistattomasti. Ja nähdään, että low income countries, siellä alkoholin osuus on vielä aika pieni, mutta se mikä WHO:ta huolestuttaa on tämä kasvu siellä. No mitä tulee sitten Eurooppaan, niin tässä on eräs tilasto. Niin kuin me tiedämme, tilastot jonkin verran vaihtelevat, tiedot eivät ole aina ihan luotettavia ja kysymys siitä, mitä vuosia käytetään, mitä kriteereitä ja niin poispäin. Mutta pääkuva on aika selvä, kun oikealla on miehet, niin meillä alkoholin kuolleisuus on varsin korkealla tasolla ja me olemme oikeastaan sen litanian lopussa, jossa on nämä itäiset maat. Eli me olemme tässä aikalla itäisen maan ryhmässä, jos katsotaan näitä muita pohjoismaita, jossa on sitten, ja ennen kaikkea suhteutetaan alkoholipolitiikkaan, niin täällä on Norja, Ruotsi ja Islanti. Tanskahan on tunnetusti omilla linjoillaan näissä asioissa on paljon korkeammalla. Kun aamulla vielä katselin tätä, niin kiinnitin huomiota siitä, että siinä Suomen jälkeen on Ranska ja usein sanotaan, että meidän pitää siirtyä semmoisen sivistyneeseen alkoholin käyttöön niin kuin Keski-Euroopassa ja Ranskassa. Ja ainakin eräässäkin eilisessä keskustelussa kuitenkin korostaa, että kyllä Euroopan maissa on muissakin paljon alkoholiongelmia ja niihin kiinnitetään huomiota. Alkoholin kulutus per capita nyt valitettavasti tässä on EU-maat, mutta se pointti on tässä se, että nämä mainitsemani Pohjoismaat, Ruotsi, Norja ja Islanti, jossa myöskin kuolleisuus oli pieni, niin siinä he ovat paljon vaaleammalla tasolla kuin me. Jos tästä tulisi Itä-Eurooppaan, niin sitten tulisi tietysti vielä tummempaa. Alkoholihaitat Suomessa, se ei ole tämän esityksen varsinainen tarkoitus. Ja näihin lukuihin liittyy näitä mainittuja epätarkkuuksia ja kysymys on, mitä vuosia otetaan ja niin poispäin. Mutta se pääkuva on ihan selvä. On kysymys huomattavasta kuolleisuuden aiheuttajasta, noin varmaan yli 10 kertaa liikennekuolemien määrä. Muuta sairastuvuutta paljon. Nyt puhutaan sotesta, erittäin suuri paine meidän sote-palvelujärjestelmään sosiaalipuolelle. Sitten tuo turvallisuus- ja väkivaltapuolella ja kustannukset pelkästään julkiselle sektorille suuret, puhumattakaan sitten moninkertaisesti suuret kustannukset yhteiskunnan. Tätä varmaan kukaan ei kiistä tätä isoa kuvaa. Ja tähän alkoholin kulutuksen kasvuun palataan. Sen pääpointti minusta on ollut se, että tässä on vuosikymmenien liberalisointi alkoholipolitiikassa ja rinta rinnan sen kanssa alkoholin kulutuksen kasvu ja sitten nämä viimeiset aika maltilliset veronkorotukset, ja siihen sitten samaan aikaan sitten alkoholin korkeasta huipusta me on päästy vähän alaspäin. Aika paljon kiinnittää huomiota terveyseroihin ja myöskin hallitusohjelmassa, johon tavallaan nopeasti viittasinkin. Sain McKenbachin ihan tuoreen kuvan, jossa hän on verrannut Suomea ja Englantia 20 vuoden ajan vuodesta 90 vuoteen 10. Kuolleisuusmuutokset. Ylemmän ja alemman sosioekonomisen ryhmän suhteen. Ja nähdään, että Englannissa, jos palataan tuo ylin kokonaiskuolleisuus, Englannissa on tavattoman myönteinen kehitys. Meillä on pientä terveyserojen kasvua, josta on puhuttu, joka kokonaisuus ei ole hirveän suuri. Mutta sitten kun katsotaan, mistä se tulee, tämähän on tullut muissakin tutkimusta, alkoholin ja tupakan merkitys ja erityisesti alkoholin merkitys terveyserojen suhteen on erittäin suuri. Ja myöskin tämän kasvun suhteen. Että tämä on minusta aika dramaattinen. Ei käy kiistäminen sitä, etteikö alkoholilla ole aivan keskeinen merkitys väestön terveyserojen kannalta. Ja tämä on McKenbachin kuva. Alcohol-related mortality has often risen dramatically in lower socioeconomic groups. Alkoholin haitat liittyvät alkoholin käyttöön monella tavalla. Tämä on klassinen kuva ja kysymys on sekä akuuteista haitoista että pitkäaikaiskäytön kroonisista haitoista, riippuvuudesta, humalasta ja
niin poispäin. Ja ehkä se tulee tässä myöhemmissä kuvissa, mutta tietysti kohtalaisen suuri osa ongelmista tulee henkilöiden kohdalla, jolla on sitten alkoholiaddiktio, alkoholismi, mutta toinen pointti on se, että huomattavan monenlaisia haittoja tulee myöskin niin sanottujen kohtuukäyttäjien ryhmässä, olkoon sitten raskaana olevien naisten tai suhteen tapaturmien suhteen, syöpäriskin suhteen ja niin poispäin. Alkoholin kulutuksen vaikuttavia seikkoja on tutkittu hyvin monelta kannalta ja siinä on, niin kuin kaikissa asioissa, on yksilöllisiä tekijöitä, geneettistä alttiutta. Ympäristötekijät ovat hyvinkin keskeisiä ja varmaan on erilaisia kansallisia kulttuuritekijöitä. Usein puhutaan suomalais-slaavilaisesta kulttuurista, kieltolain pitkästä varjosta Suomessa. Talous, käytettävissä olevat varat vaikuttavat paljon, esimerkiksi nuorten parissa erittäin paljon. Ja sitten kun mennään tähän alkoholipolitiikkapuoleen, niin tutkijoiden varsin yksimielinen käsitys on se, että erityisesti saatavuus ja hinta, jonkin verran myöskin mainonta, liikennejuopumuksen ehkäiset toimet ja eräät muut, myöskin terveydenhuollon toimet, niillä on jonkin verran vaikutusta. Eli puhutaan hyvin laajasta asiasta ja sitten kysytään siitä, että miten suomalaisten alkoholikäyttöä ja näitä ongelmia voitaisiin vähentää, niin siinä on tietysti useita tasoja. Olen itse ollut aina valistusoptimisti pitkällä tähtäimellä. Oikean tiedon jakaminen on tärkeää, neuvonta, varhainen puuttuminen, mutta niin kuin me hyvin tiedämme vuosikymmenien kokemusta meillä ja muualla, se yksin ei vaikuta. Vaikuttaminen erilaisten toimijoiden kautta, sitä alkoholiohjelmassa Suomessa pyritään tekemään paljon. Ja sitten on kansallinen alkoholipolitiikka. Yhä enemmän on kysymys kansainvälisestä toimista. Me elämme globalisoituvammassa maailmassa ja yksi maa ei voi yksin tehdä tai dramaattisesti poiketa muusta maailmasta. Kun näitä WHO-ohjelmia on tehty, niin on pohdittu näitä erilaisia indikaattoreita. Ja varsin yksimielisiä ollaan varsinkin asiantuntijapiireissä, että kokonaiskulutuksen määrä on paras kansallisten alkoholihaittojen ennuste. Mitä enemmän maassa juodaan alkoholia, sen enemmän siellä on haittoja. Korrelaatiohan on 100%, niin on joitakin eroja, mutta pääsääntöisesti on kysymys näin. Ajalliset trendit tukevat tätä kansainväliset vertailut. Ja tämän vuoksi alkoholipolitiikan keskeisenä tavoitteena on korkean kokonaiskulutuksen vähentäminen, johon liittyy aikaisemmin mainitsemani kaksi asiaa. Toisaalta se, että sillä vähennetään väestön alkoholisoitumista, on kysymys todellisesta ennaltaehkäisystä. Ja myöskin se, että moniin niin sanotun korkean kohtuukäytön tasoihin liittyy monia muitakin ongelmia. Usein sanotaan, että miksi ei keskitytä niihin, joilla on alkoholiongelmat, alkoholiaddiktoituneet, mutta että alkoholistihoito, joka on sinänsä tärkeää ja jossakin ja kohtuullisesti mahdollista, mutta se on hankala ja se on sote-palvelujärjestelmän asiaa. Kun puhutaan kokonaiskulutuksen vähentämisestä, niin tietysti yksi keskeisiä asioita on tarkastella, mistä suomalaisten alkoholi tulee. Ja siinähän meillä on dramaattinen muutos viime vuosikymmeninä. Me olemme siirtyneet siihen, että suomalaisten alkoholietanoli tulee ennen kaikkea oluesta ja myöskin yhä enemmästi viineistä. Väkevien osuus on koko ajan pudonnut. Suomalaisten alkoholiongelmien vähentäminen, usein kysytään, että onko vastuu yksilöllä vai yhteiskunnalla, ja ainakin minun vastaukseni on aina molemmilla. Totta kai omaa vastuuta on tärkeää korostaa, mutta niin kuin kaikissa isoissa yhteiskunnallisissa ongelmissa, myöskin yhteiskunnalla on kiistattomasti vastuu ja velvollisuus ja oikeus vaikuttaa. Se ei koske pelkästään alkoholia, se koskee tupakkaa, ja tupakkalain uudistus on taas eduskunnassa, sitä kiristetään. Ne koskee liikennettä, aseita, ympäristöä ja niin poispäin. Hyvin usein korostan sitä, että alkoholi ei ole ihan tavallinen tuote. Siihen liittyy suuria haittoja ja sitten tämä riippuvuusasia. Ja sen vuoksi hyvin monen meidän mielipiteenä on se, että alkoholipolitiikka toki on monta muutakin asiaa, mutta se on nähtävä erityisesti kansalaisten terveyden ja turvallisuuden kannalta, joka on meille kaikkia tärkeä. Tänä päivänä puhutaan säätelystä. Turhaa säätelyä on varmaan hyvä purkaa, mutta on muistettava, että kaikissa sivistyneissä yhteiskunnassa yhteiskunnan ja valtiolla on säätelyä, jonka tehtävänä on suojata ihmisten ja varsinkin heikompien, terveyttä, turvallisuutta ja hyvinvointia. Ja kun puhutaan asenteiden muokkaamista, muistetaan, että asenteet eivät muutu puhumalla.
ne muuttuu konkreettisten muutosten, konkreettisten kokemusten seurauksena. Tämä nähdään esimerkiksi tässä tupakkapolitiikassa, jossa monet sanovat, että kuinka tavattomasti asenteet ovat muuttuneet. Ne eivät ole muuttuneet pelkästään puhumalla, vaan juuri valistukseen ja tehokkaan tupakkapolitiikan seurauksena tilanteet ovat muuttuneet ja ihmisten asenteet ovat muuttuneet. Mä olen itse ollut aina optimisti ja uskon, että pitkän päälle mennään hyvään suuntaan. Ehkä erään asian, joka pitää aikaisempiin kuviin liittyen myöskin sanoa vähän siihen Ranska-asiaan viitaten, että tietysti maailmallakin mennään moneen suuntaan, mutta muun muassa WHO-ohjelman mukana kyllä yhä useammin ja yhä enemmän kehitysmaissa aletaan nähdä alkoholi kansanterveysongelmana ja alkoholiin liittyvät alkoholipoliittiset toimet, joita meillä halutaan purkaa monella tavalla, ne ovat vahvistumassa aika suuressa osassa maapallon maita. Ja optimismin on siinä mielessä syytä, että myös kaikki evidenssi myöskin Suomesta osoittaa, että kulutukseen voidaan vaikuttaa, jos halutaan. Ja vuosikymmenen liberalisointi sen kanssa rinnakkain on mennyt alkoholin kulutuksen aika voimakas kasvu. Ja viime vuosien verokorotukset taas ovat kääntäneet kulutusta alaspäin. Kyllä uskon itse, että kulttuuri muuttuu pikkuhiljaa, mutta niin kuin sanoin, se ei muutu puhumalla, vaan se muuttuu konkreettisilla yhteiskunnan toimenpiteillä yhdessä valistuksen kanssa, jota tarvitaan. Muutokset nuorten parissa antavat aiheen optimismiin. Ehkä maahanmuuttajilla on myöskin joitakin positiivisia vaikutuksia tähän suomalaisten ja varsinkin nuorten kulttuuriin. Tässä oli lyhyesti se asia, jota halusin alussa esitellä. Ja nyt kun puheenjohtajani on olemaan tarkkana aikataulusta, niin totean, että tässä on 5 minuuttia aikaa täydentäville kysymyksille ja kommenteille. Olkaa hyvä. Ja nyt kun tämä videoidaan, niin liikutetaan mikrofonia myöskin. Siellä, tuolla. Elina Ussa Panimoliitosta. Tässä kun oli hyvä vertailu näihin muihin EU-maihin ja Suomessa on näin EU-vertailleen niin hyvin tiukka alkoholilainsäädäntö, jos ei kaikkein tiukinkin alkoholipolitiikka EU-maiden kesken, niin mikä susta on semmoinen maa, johon kannattaisi benchmarkata? Miten meidän kannattaisi niin kuin lähteä kehittämään meidän alkoholipolitiikkaa? Missä on haitat ja kokonaiskulutus semmoisella tasolla, että se voisi olla meille tavoitteellista? Ja miten siihen päästään? Nämä maavertailut on siinä mielessä hankalia, että jokaisella maalla on se oma polkunsa taustana, omat kulttuuritekijät, omat hallinnolliset tekijät, mutta kyllä mä viitaten näihin lukuihin, niin viittaisin näihin muihin Pohjoismaihin, Islantiin, Norjaan ja Ruotsiin, jossa kulutus on tavattoman paljon pienempi, jossa on varsin tiukkaa alkoholipolitiikkaa ja myöskin haitat ovat hyvin paljon pienempiä kuin meillä. Sitten. Siellä taustalla. Räsänen Valvirasta. Sä nostit tuossa tuon oluen, että sen kulutus on sen, mikä on se, mistä se alkoholi meille tulee. Niin mikä jos pitäisi nostaa yksi sellainen alkoholipoliittinen keino, niin miten me siihen juuri pystyttäisiin vaikuttaa, jos saisi sanoa vaan sen yhden? Mä haluaisin pidättäytyä vastaamasta, mutta totean todella sen, että niin kuin monissa muissa käsissä pitää katsoa, että mistä nämä ongelmat tulevat, ja kun ongelma on etanoli, elimistö itse eroa, tuleeko se etanoli viinistä vai oluesta vai koskenkorvasta. Ja tänä päivänä oluesta ja vastaavista panimotuotteista tulee se puolet, niin silloin se on tietysti keskeinen kysymys. Ja kun puhutaan se varsinkin saatavuudesta tänä päivänä, niin se on iso asia. Ehkä mä voin lohdutukseksi sanoa, että kun silloin kun tilanne näytti synkimmiltään, niin silloin mä puhuin siitä, että tämä kaupassa myytävän oluen alkoholipitoisuuden laskua, alkoholipitoisuutta pitäisi, ylärajaa pitäisi laskea, jota tietysti sanottiin sitten toisinpäin, että keskiolut siirretään alkoon. Nyt kun mennään hyvään suuntaan, niin myös tämä ei ole nyt enää ajankohtainen asia, mutta ei pitäisi mennä toiseen suuntaan. Sitten. Hellei, niin otetaan muutama minuutti. 2 minuuttia Tuomakselle lisäaikaa. Anteeksi, Pia. No niin. Eli Suomi juo,
ketkä, miten ja kenelle siitä on haittaa, eli tätä asiaa katsotaan syvemmin. Erikoistutkija Pia Mäkelä-Tehva, ole hyvä.